tosiaan entisestään tiivistynyt. Hetki sitten ovesta astui sisään Esko Eerikäinen Victoria-tytön kanssa. Victoria häipyi Tiinan tytön Nanna huoneeseen ilmeisesti. Nanna innostui ja ilahtui aivan valtavasti, että ihana, ihana pieni ihminen tuli tänne. Ja tota niin, Nanna on siis 3 vuotta ja Victoria, eikö hän täytä nyt? Victoria täyttää 1,5. No niin. Itse asiassa täytti. Täytti, aivan. Niin just. Niin, tytöt lähti tosiaan yläkertaan ja sieltä ei kuulu mitään nyt ilmeisesti. Aika hyvin menee. Kyllä. No mut hei, sitten jutellaan Eskon kanssa. Scandinavian Hanson on brändi, joka tunnistaa kyselytutkimuksen mukaan 100% Suomen kansasta. Tämä tanssi- ja show-ryhmä on toimintavuosiensa aikana noussut kapakoiden nurkassa esiintyvästä pikkutummasta poikien kivasta varteenotettavaksi ulkomaaltakin kiertäneeksi viidepaketiksi. Ja osa sitä Hanksin jäsenistä on muodostunut koko kansan tuntemia julkkiksia, jotka näyttelee salkkareissa, on mukana tosi TV-sarjoissa, julkaisee kalentereita, esiintyy lähes viikoittain lehtijutuissa ja ehkä suurinta huomiota tietysti nautit Esko sinä, yksi porukan veteraaneista, Marttina ja Esko sarjassakin vaikuttanut herra. Sä oot ollut Esko Novassa vieraana useasti ennenkin, mutta siellä Pasilassa studio-olosuhteissa. Onko tämä sun mielestä mukavampi vaihtoehto? Pitäisikö meidän harkita tätä ihan niin pysyvästi? On joo. Mä just sanoin, että tämä näyttää vähän niin kuin piraattiradiolta, mutta se mikä tässä on hyvä se, että mä heräsin tuosta naapurista äsken. Seinänaapurista. Oli lyhyt matka sitten tänne, että se kävi joku hyvin. Joku vanhempi rouvas henkilö. Ai se ei hänen luotaan. Joo. Nyt mä ymmärrän, miksi sä menit piiloon. Hän ei halunnut, hän epäili, kun Jupe on entinen, minkä hymyn toimintaja onkaan, niin ei Tuomela. Niin hän pelästi, että nyt se paljastuu sitten. Mutta tollaista, toi on sinkkumiehen elämä. Tää on tollaista. Joo. No mutta hei, puhutaan aluksi nyt Hankseista hiukan aikaa. Ryhmä on toiminut 10 vuotta ja alkuperäisjäsenet alkaa aika lailla olla lähemmässä 40, eli elämän ehtoa puolella. Mutta tuntuu siltä, että vielä jaksaa painaa. Sano Janne Katoja, 26 meidän. No, 21. Mukana on tietenkin paljon uusia kundeja, joita haetaan mukaan erilaisten koe-esityksien kautta. Mutta siis 10 vuotta täynnä ja sen tiimoilla syksyllä alkaa Best of Hanks-kiertoa, jota varten kesällä treenataan ahkerasti. Niin kerro Esko vähän ideasta, onko mukana läpileikkaus Hanksin urasta tyylin alkuaikojen esityksestä tähän päivään? Joo, no itse asiassa totta, 10 vuotta tulee täyteen ja meitä niin sanotusti veteraaneja. Kuulostaa tosi kauan. Mulla on oikein sotakulet kerää rahaa Hanksveteraaneja. Meitä on enää jäljellä 4 kappaletta. Kaiken kaikkiaan meitä on 16 ja tässä on oikeasti viimeisten 4 vuoden aikana tullut tämmöinen nuorennusleikkaus. 4 elossa. Me odotellaan Linnan kutsua ja jonkun näkökulma. Kiva rollaattori kyllä. Sä olit tuunautuva. Ei muuta kuin tehdä keikalla katsoa, että miten veteraanit vetää. Itse asiassa mä olen huomenna Turussa pitänyt tapahtuma, missä on Mauno mukana ja Esko mukana ja Samuli on mukana. Jukin olisi pitänyt olla mukana, mutta siellä on polvien kohdalla. Okei, millainen oli sun eka Hanks-keikka? Millaiset oli fiilikset ja miten keikka meni? Ensimmäinen kertahan kaikki aina muistaa. Niin. Me oltiin lähellä Joensuuta, se oli tämmönen, itse asiassa oli vähän erikoinen paikka, me oltiin tämmöisellä tanssilavalla esiintymässä ja meidän jälkeen tuli sitten Arja Koriseva. Ja kesäyö ja tupa täynnä väkeä, jännitti pirusti, mutta se meni tosi hyvin ja mikä tärkeintä, niin jäi hyvä fiilis ja se kipin oli tosi mahtava. Siitä on nyt 8 vuotta. Kulunut. Mm. On jotain aikoja.